A90 Supran savupiippu. Ahtimelta taakse asti tehty nyt. Tää tosiaan menee rata-ajoon ja tullaan näkemään King of Finlandissa. Siellä pääsee ainakin kuulee livenä soundia. Tästä vielä jossain kohtaa tulee joku pikku klippi. Katsotaan miten puhelin kykenee toistamaan asioita, mutta vaimenin paketti on siinä. Tehtiin se meillä ja sittenhän meillä onkin suoraa täällä ja 3,5 tuuma downpipe ja sitten ohitusputkia silleen. Eli nyt ei tuu kattia paikalle. Aika komea paketti. Loppuun vielä otetaan tosta semmonen kokonaisvaltainen meininki, miltä se näyttää. Erittäin ihanaa.